Kilpailun päätöksen ja teillä on sitä loppuaikaa, niin käykää hakemassa pois kilpailukirjanne tuolta infopisteestä. Niitä on siellä vielä yksi rekkalavallinen vielä hakematta poikkeen, eli käykäähän hakemaan. No niin olikin, juu. Ja mä ennistä hyvinkin sitä. Onks toi Elli? Sama. Siinä on. Tuo on aika paksu. Se on vähän positiivista, jos tätä jätti löydä hinta. Joo. Ellihän olisi varmaan hyppinyt kans hyvin. Niin, sitten kun tarkoitin, sitten olisi ainakin valtia piisannut. Joo. Wow! Ravalta taisi tulla Russellin joukkueen maali. Seuraavana on lähdössä Merry ja Alokkaan. Vision Havanensi joukkue nimensä mukaisesti Merry aloittaa ja sen jälkeen täytyy tulla tosiaan Alokkaan perässä. Kyllä. Joo. Joo. No niin, nyt on Merry irti. Siinä kohtaa lähestytty Kiellonen ja Hyyli, niin siinä on käsijarru ja karstat poltettu ylimääräistä poikatun vallan rakattu pidettyä loppuun asti. Niin. On. Tuolla on sit kraanista saa lisää. No niin, no nyt taas kuuluu. Marralla ja Viva matkaan. Eikä on vielä. Oi. Hän on muuten jo hakattu, kun ne oli joukkoa, eikö ole? On. Siellähän oli jo. Tää on niin saman näköisesti menee sekaisin tässä Ampra ja Silmä